on moni odottanut. Kimi Räikkösen uran ensimmäinen MM-ralli. Kansainvälisen autoliitto FIAn lehdistötilaisuudessa häneltä kysyttiin, mitä hän aikoo tehdä formulauran jälkeen. Kimi Räikkönen vastasi, minä aion ajaa jotakin. Onko se rallia? Sitä me emme vielä tiedä. Joo, se on vielä kysymysmerkki, mutta voi olla hyvinkin. Hän sanoi, että 30-vuotiaana hän on liian nuori eläkkeelle, jos formula-ura siinä vaiheessa olisi päättymässä. Tässä on hieno tilanne Räikkösellä. Osittain tällaista autoa käytetään pohjana sille tulevaisuuden MM-ralliautolle, joka pari vuoden kuluttua on sitten pääluokkana. Tässä on 2-litrainen moottori, kun uuteen versioon tulee sitten 1.6 turbo. Ja rinnalla Räikkösellä norjalaiskuljettaja Stengun Belfield N-ryhmän Subarulla. Räikkönen ottaa lähdössä varman päälle. Vähän nukahtaa suorastaan. Ensimmäinen jarrutus, se menee hienosti. Räikkönen on liikkeellä. Luotitus on ehkä se kaikkein vaikein osa tässä Jyväskylässä Räikköselle. Hän ei ole tottunut siihen, että rinnalla on joku, joka antaa ohjeita, miten kuuluu ajaa. Lahjat riittävät Räikkösellä, siitä ei ole kahta kysymystäkään. Ja miten pitkälle Räikkösen vauhti riittää. Ensimmäinen erikoiskoe on käynnissä Räikkösen osalta. Juha, miltä näyttää? Hyvältä näyttää. Kyllä Kimi ajaa osaa jo erittäin kauniisti, tosikaan ja muuta, mutta lähtö jotenkin. Hän on yleensä hyvä lähtiä ykkösissä, mutta nyt ei onnistunut lähtö tai jotain tapahtunut, mutta lähtö ei ollut kovin hyvä. Ei ollut kerssiä. Ei ollut kerssiä varmaan nyt. Bielfeldt ottaa tässä kärkipaikan, Räikkönen 2,5 sekuntia perässä. Tässä myöskin hyvä verrata sitten autoja. Tuo norjalaisen Subaru on siis N-ryhmän auto, Räikkösellä S2000-luokan auto. Sieltä tulee Räikkönen. Takuu varmaa työtä Räikköseltä. Kai Lindströmiltä, kokenut kartturi myöskin, nauttinut MM-voitosta. Muun muassa Tommi Mäkisen rinnalla. Tietää varmasti mikä on homman nimi ja juuri oikea kartanlukija Kimi Räikköselle. Räikkösen ensimmäinen MM-rallin erikoiskoe. Se on kohta paketissa. Ja onko niin, että Räikkönen ottaa tässä erävoiton norjalaisesta? Ottaa. Räikkönen voittaa. Tuleeko pohja? Se menee tiukalle. Uusi pohja-aika. Kimi Räikkönen 1.26,7 Juha. Hienosti ajettu, olisi tullut vielä kovempaa tosiaan, jos lähtö olisi mennyt nappiin, mutta erittäin kauniisti ja nätisti. Että kyllä se näkee, ajomies tekee tarkkaa ammattimaista työtä ja oli ihan kiva katsella. Ja kansakillerillä on aivan sekaisin kansa, mylvii ja huutaa. Tämä on haluttu nähdä ja nyt se on totta. Kimi Räikkönen MM-rallissa näyttää peukkua siellä. Kaikki menee hienosti. Räikkösellä on ollut vähän semmoinen niukka tiedotuslinja tässä kilpailun alla ja juuri ole haastatteluja antanut. Mikä on sitten tilanne erikoiskokeiden maalissa, kun lähdetään haastatteluja hakemaan. Tässä norjalaisen näytettä vielä, mutta pohja-aika Kimi Räikkösellä 1.26,7. Markku, mutta vielä